Onneksi olkoon. Sä jatkat Idols-finaaleissa vielä edelleen. Miltä susta tuntuu? Oikein hyvältä ja levolliselta. Tietysti harmittaa Stinan puolesta, mutta jotenkin mä uskon, että hän joka tapauksessa saa tästä hienon ura itselleen. Niin. Saisit tänään Pahavaani-kappaleen, millä perusteella saisit tämän biisin? Se on mun mielestä yksi hienoimpia suomen kielellä tehtyjä biisejä ja jotenkin sopi tähän teemaan. Sen verran täytyy niinku kehasta itseä, että mulla oli ehkä eniten niinku oikeasti iskelmäbiisi tänään. Sä tykkäät ilmeisesti laulaa myös iskelmää? Joo, kyllä se on varsinkin tälleen niinku kevään ja kesän korvilla, niin tuntuu oikein hyvältä. Se on pidetty aikaisemmin rockarina, niin miten sä kuvittelet sun fanit, jotka on pitänyt sua nimenomaan rockarina, niin tuumii nyt? No, kyllä mä uskon, että tossa niinku biisin sanotuksessa on sen verran rockerollia, että ei sit tarvi niinku liikaa lähteä alleviivaamaan. Ensi viikolla saatte esittää kappaleita, mitkä on teille itselle tärkeitä, niin millä perusteella saatte kappaleet valinnut? No siis sillä perusteella, että mitkä on mun mielestä ajattomia biisejä ja sävellyksinä ja sanotuksina hienoja ja sellainen, että mä pystyn seisomaan niiden takana. Minkälainen esitys tullaan näkemään? Mun täytyy vielä vähän mietiskellä ja dikkailla niitä biisejä tossa, että mitä, mut ei ole mitään niinku hirveän nopeatempoisia biisejä, että varmaan aika sellainen chillia meininkiä. Sä oot esiintynyt aika tasaisen varmasti ja hyvin koko Idols Taipaleen aikana, niin minkälainen tämä kokemus on sulla ollut? Tosi hieno tietysti ja niinku tosi paljon kaikkea uutta oppinut niinku ihan koko alasta, koska kun opiskelee niinku alaa, niin tämä on niinku kullanarvoinen kokemus siinäkin mielessä. Teillä on Ideaparkissa eka keikkakin jo, paljon oli ihmisiä pyytämässä nimmareita ja katsomassa, niin miltä julkisuus tuntuu? Se riippuu tosi paljon, että varsinkin tuommoiset niin nuoremmat tyypit, ketkä tulee niin kuin pelkää ja on niin kuin tosi ujoja ja sitten, niin että mä haluaisin nimmareja, niin se tuntuu jotenkin tosi imartelevalta ja hienolta, että joku, niin kuin, mutta sitten kyllähän siinä on niin kuin kaikessa on varjopuolisen. Aivan. Miten esimerkiksi tänään mä näin sulla kädessä tällaisen fanipostia kuoren? Oletko saanut paljon fanikirjeitä? No kyllä niitä joitakin tulee ja tämän päivänä faniposti tuli Fatimalta ja se oli meille kaikille. Saatiin pääsiäismunia. Onko tullut yleisöltä ihan kirjeitä tai nalleja ja muita? Joo, joitakin. Yes, kiitos. Kiitti.